Meillä on tulossa uusi tapahtuma täällä Seinäjoella, Kansallispuvut käyttöön. Täällä Kalevan navetalla 11.5. Mä oon Hemminki-Haapojen Marja Taito Etelä-Pohjanmaasta ja tässä on Marja Palo Etelä-Pohjanmaan nuorisoseurasta ja mukana on myöskin Seinäjoen kaupungin kulttuuripalvelut ja Seinäjoen kansalaisopisto. Kansallispuvut käyttöön on kaikille tarkoitettu matalan kynnyksen tapahtuma, joka on ilmainen. Ja tosiaan silloin lauantaina kello 11-15 täällä Taide- ja kulttuurikeskus Kalevan navetassa. Meillä on tulossa aivan upea kansallispukujen muotinäytös tässä tapahtumassa. Siinä esitellään kaikki Etelä-Pohjanmaan alueen kansallispuvut. Ja ukulele-orkesteri soittaa siinä sitten ennen tätä muotinäytöstä ja myöskin sen jälkeen ja vähän ehkä ravintolassakin. Tämä tapahtuma kerää paljon eteläpohjalaista kansanperinnettä saman katon alle. Meillä on työnäytöksiä pirttanauhasta ja tarvetyökaluista puisista sellaisista. Ja jos olet aina halunnut päästä valokuvaajan eteen, niin tässä tapahtumassa on mahdollista kuvauttaa itsensä pop-up-valokuvauksessa. Tapahtumassa pääset tapaamaan paikallisia alan asiantuntijoita ja sitten meillä on myöskin huutokaupassa yksi Seinäjoen puku. Ja tapahtuma huipentuu sitten vielä Tanhuryhmä Puolarukin mahtavaan esitykseen. Tervetuloa! Tervetuloa!